kun meillä oikeastaan oli rakentaminen haaveena, niin mä kävin mun työkaverilla, jolla on Kontion talo, tutustumassa heidän uuteen upean hirsitaloon. Ja oikeastaan siitä se lähti, tämä koko rakentamisen haave ja hirsin rakentaminen. Et itselle ehkä semmoinen mieleenpainuva hetki siinä oli, kun mä astuin siihen talon sisälle ja se tuoksu, mikä sieltä välittyi sieltä kodista, niin melkein voi sanoa, että mä olin siinä jo myyty. Tällä alueella, mistä me haettiin, niin oli tosi vähän tontteja. Ja tämä tontti, mitä me sitten ostettiin, niin se ostettiin oikeastaan saman päivän aikana, mikä sitten tuli myyntiin. Ja sitten hän kontaktoitiin jo siinä alkuvaiheessa, että onko mahdollista saada ja minkälainen siinä voisi toimia, koska haluttiin yhteen tasoon meidän koti. Ja onneksi sitten löydettiin hyvä ratkaisu siihen ja toimiva pohja. Mikä sun mielestä on parasta? Tässä on monta asiaa parasta, mutta ehkä mä sanoisin, että tämä olohuone, keittiö ja sitten nämä korkeat ikkunat, tai korkea huonekorkeus, niin se on niinku se, mikä on parasta. Ja toki sitten tämä niinku hirsitalo ja se tuoksu ja tunnelma, mitä se sitten tuo tänne kotiin. Ja nyt kun on ollut tämä korona-aika, niin teillähän on tuo työhuone oli aika tärkeä silloin jo. Joo. Niin miten se on nyt toiminut sitten? Se on toiminut hyvin, eli mä halusin olohuoneen yhteyteen pari ovet. Ja siihen sitten työhuoneen, askarteluhuoneen kautta TV-huone, sehän on hyvin monikäyttöinen. Ja kyllä me ollaan siis käytetty sitä paljon. Tosi paljon ihmiset kyselee ja on kiinnostuneita pohjasta, miten rakentaminen on edennyt, onko ollut jotain haasteita ja miten ollaan sitten, mitkä asiat on toiminut siellä. Meillähän välillä pörrää tuossa ihmisiä katselemassa, ihastelemassa ja silloin kun on ulkona, niin saattaa joku tulla kysymään. Ja yksikin mies sanoi mulle tuossa, että hänen piti tulla ihan vaimolle näyttää tätä modernia hirsitaloa. Koska se vaimon mielikuva hirsitalosta oli sitä pyörähirttä mökkimäistä ristikkonurkkaa. Että hän niinku uskoi ja sitten se vaimo sanoi, että joo, että on ihan eri, että hän ei edes uskonut, että se on hirsitalo, kun hän näki meidän talo. Että se niinku positiivisuus, kuinka moderneja taloja pystytään myös rakentamaan.